Tervetuloa uuteen videoon! Tänään me ollaan Helsingissä, me ollaan syksyisessä Vallilassa ja tänään me aiotaan käydä Kahvila Millassa, katsoa vähän paikkaa, maistella kahvia, maistella pullaa. Tervetuloa Aten kahviarvosteluihin 8 vuoden jälkeen. Let's fucking go! Eli niin kuin aiemmin sanottuna, Kahvila Milla on Vallilan Siimeksessä sijaitseva kahvila, joka on 9–5 auki normi arkipäivinä. Siellä saa kahvia ja pullaa ja siellä viihtyy. Eli tosiaan tämä kahvilanpitäjä Marika ei halunnut, että häntä kuvataan, mutta saimme luvan kuvata näitä tiluksia. Marika siis aloitti Kahvila Millan 2019 sillä periaatteella, että hän halusi toteuttaa periaatteessa unelmansa. Että hän on ollut useissa kahviloissa töissä ja unelmoinut omasta kahvilan perustamisesta. Hänellä on myös hyvät leipomistaidot ja hän on päässyt toteuttamaan näitä taitojaan tässä kahvilassa. Ja siis periaatteessa kaikki nämä tuotteet, mitä Kahvila Millassa oli tämän Marikan itse tekemiä. Sen lisäksi, että Marika leipoo kaikki sen omat tuotteet, niin siellä oli myös villasukkia ripustettuna kahvilan seinille. Ja siis huomattiin, että Marika siis kutoo samalla villasukkia, kun hän on töissä siellä. Ja sitten hän ripustaa nämä villasukat seinille ja siis myy näitä. Mikä on siis ihan genius idea. Koska varmasti, niin kuin jokainen, joka on ollut asiakaspalveluhommissa duunissa, tietää, että välillä siellä on silleen niin 2 tunnin käppejä, missä on silleen tylsää, ei ole niin mitään tekemistä, niin tää on niin ajan hyödyntämistä. Tää on sitä oikeeta kivijalkakauppa lifestylea. Parhaimmillaan. Kaikista symppiksimmät jutut, mitä mä sain kuulla Marikalta, on, että tämä kahvila on nimetty siis hänen äidinsä lempinimen mukaan. Ja myös yksi juttu, mikä jäi mieleen, oli, että hänen aviomiehensä hoitaa näitä hallinnollisia asioita, kun taas Marika itse saa toteuttaa vain sitä itse kahvilan pyörittämistä. Tässä on sellainen kiva suomalainen kulttuuri omistettu tälle kahvilalle. Tää ei oo mitään niinku sellaista 5 euron espresso macchiato paskaa, vaan siis tää on niinku perinteistä, originaalia, alkuperäistä Suomen kahvilakulttuuria. Tää ei oo mitään paskaa. Tää on niinku Suomen Kahvila Milla. Oikeesti, tässä on paljon tunnetta tässä kahvilassa. Tässä on paljon historiaa. Tässä on jotain sellaista, mitä Helsingin kaupunki tarvitsee. Se on niinku kaupunkikuvaa. Siis mihin on hävinnyt kaikki kivijalkakahvilat? Meillä on pelkästään jotain espressohauseja ja sellaiset Kahvila Millan tyyppiset paikat on syy, miksi mä siis vihaan Roberts Coffeeta. Mä en tykkää Fatser Cafeista. Mä haluan Kahvila Millan. Mä haluan, että täällä on sama naama joka päivä, jonka mä pystyn jutella. Ja tällaista kivijalkatoimintaa. Se on se kulmakivi, joka perustaa kaupunkikuvan, kaupungin identiteetin. Me ollaan synnytty tällaiseen sukupolveen, missä kaikesta pitää tehdä joku mainos. Että kaiken pitää olla jotain teollista, korporaatiomaista. Mä sanon ei sille. Mä tuun Kahvila Millaan tästä lähtien joka fucking kerta, jotta mä voin edustaa oikeaa kaupungin kansalaista eikä mitään gentrifikaatiopaskaa. Jos Kahvila Milla on syy, miksi mä rakastan Suomen kahvilakulttuuria. Jos sä meet jonkin Brasiliaan tai Italiaan, tai jos siellä on espresso, siellä on cappuccino, siellä on latte, ja sä tuut Suomeen, täällä sulle annetaan pelkästään suoratin kahvi, ja sä et valita siitä, sä juot sen. Se on niin perinteinen, normaali tapa juoda kahvia. Siinä ei ole mitään sekoilua. Se on pelkästään sun ihan normi jokapäiväinen kahvi. Ootteko te huomannut, mikä kulttuuri tän ympärillä on? Miksi ihmiset ymmärrä, kuinka tärkeää tää on? Siis tää juoma yhdistää meitä ihmisiä ja musta tuntuu, että meidän kaikki niinku poliittiset ongelmat pystytään ratkaista sillä, että me vaan kokoonnutaan ja juodaan kahvit ja jutellaan.
Silleen, jos me ei kokoonnuta ja nähdä ihmisiä niinku kasvokkain, niin se johtaa siihen, että me niinku syrjäydytään toisistamme. Ja sit onko syrjäytyminen ikinä johtanut mihinkään positiiviseen? Meidän on pakko nähdä toisiamme. Meidän on pakko juoda kahvit ja jutella nämä asiat läpi. Koska muuten koko kaupunki näyttää vittu tältä. Rakennustyömaalta, ankeelta, paskalta. Kyllästynyt tähän oikeesti. Juodaan kahvit. Just huomasin, että mä en edes arvostellut tätä kahvilaa vielä. Tää on täydellinen kahvila. Oli hyvä tarjoilu. Siellä oli niin perinteistä kahvia kuin voi vaan saada. Tunnelma oli sulava. Tervetullut. Se oli ihan kuin kävis jollain niinku sukulaisella. Mä annan kahvilan Millalle 10/10 pojat. Muistakaa tykätä, kommentoida ja tilata. Kiitos, nähdään seuraavassa videossa!